No niin, nyt te on vaan. Ja isi on velkaa saanut paljon. Ja kun on joutunut sen tiliä katsomaan, kun eihän mä mistään saanut 2 viikkoa rahaa, niin 0 euroa, niin eihän me oltaisi syöty mitään, ei käyty missään, ei pöysäänous. Huomenna tulee tiliä sekin. No. Vakuutusyhtiö ei ole maksanut nyt yli kuukauteen mulle. Sellainen elämä. Meillä kansa on aika tiukas. Se on normaali Suomessa. Niin mietin, hei 800 euroa kuukauteen saat rahaa. Siitä pitäisi maksaa sähköt. Aina lyhennys ensin 550, sitten sähköt, puhelinliittymät. Joo. On sieltä tulossa kotosta ei ole saanut. Ymmärrän kyllä hyvin yksinhuoltaja, miltä se tuntuu. Sairasta olla ja Santtu, mitä Onko Santtu puhelimen? Parhoan. -3 vai? No Vikiä ei varmaan yhtään harmita, kun lähdit Thaimaaseen, että et jäänyt Suomeen. Ei harmita enää. Ei harmita. เธอถ้าเรามีก็คือแบบเธอรู้สึกบ่ดีว่าที่เธอแบบว่าได้กลับไปอยู่เมืองไทยคือสิบ่รู้สึกแบบนั้นล่ะเนาะเหมือนตอนแรกที่เธอรู้ว่าเธอต้องกลับเมืองไทยเธออาจจะแบบว่าโอ้มันไม่ดีไงเพราะต้องกลับเมืองไทยใช่ไหมแต่ตอนนี้เธอคงไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วเพราะว่าอยู่เมืองไทยมันดีกว่า เขาคิดถึงที่นี่อยู่ แทนคืออีกกาวา Niin, mutta nyt, siis niin kuin ajattelin, nyt Thaimaassa siinä tosi suosittu, saa rahaa. Jos Suomessa olisit lähihoitaja. Niin kuin minä! Ei mitään. Ei tälläkin hyvä. Että kyllä se silleen niin kuin fiksusti teet, että kävi niin kuin tuuri, että ei saanut niitä papereita. Kyllä se on. Jos olisi saanut oleskeluluvan Suomeen, niin sitten täällä jäänyt lähihoitaja. täällä Pitäisikö kiitos poliisi? Joo. Ei antaa mulla viisumia. Postikortti sinne, tuonne mikriin. Kiitos. Mutta ei rahaa yhtään. Hän haluaa.ถ่ายรูปปะ Saanko mä ottaa niistä kuvaa? Totta kai. Ja Hei,